En minä voi antaa niitä kelle vaan. Minulle voit. Ne on työkäyttö ja rakennuslautakunta valvoo hyvinkin tarkkaan. Haluatko sinä, että minä menen sinun vaimon luokse ja kerron sille, miten minä osasimme niissä itsenäisyyspäivän juhlissa? Minä en oikein tiedä, kun tässä liikutaan nyt niin harmailla alueilla. Kuule, sinä saat minulta pillua tässä paikassa, jos se yhtään helpottaa sinun olua. En minä oikein tiedä.